Aloitetaan taas pikkasen eri tavalla tää jakso. Ollaan motorilla. Tuikelainen on pyytänyt, että mun pitäis keulia. Mä en tiedä oliko se polkupyörää, mutta mä keulin nyt täällä moottoripyörään. Mut sitä ennen me lähdetään vähän katsoa mitä palikkaa tähän moottoripyörään saa. Joku sanoi mulle, että tätä moottoripyörää pystyy kustomoimaan myös. Tullaan katsoa mitä kaikkea tähän voi sitten laittaa, koska tää on ihan uusi juttu. Ennen ei oo pystynyt. En tiedä kyllä tosta GTI-IV:stä yhtään mitään. Tää on näköjään samoja palikoita, mitä voi laittaa autoonkin. Nää armorit sun muuta, tää kestää sit varmaan enemmän damakea sun muuta. Jarroja sun muita löytyy. Vähän upgradeattua moottoria sitten. Otas tosta. Tää saa Xenonlight, me laitetaan ne. Mulla on nyt vaan 15 tonnia massia, niin mä sen takia vähän kattelen, että mitä täältä löytyy ja mitä mä voisin siis ostaa. Mä otetaan taas tämmöset hienot musta keltaiset kilvet tähän pyörään. Me voitais ainakin maalauttaa tää pyörä. Mä ajattelin, että matta voisi olla sellainen väri sitten, mikä olisi ihan kivaa. Katsotaan mitä täältä löytyy. Tuossa olisi lime, tuossa olisi vihreä. Forest green, toi on meidän. Toi on meidän. Ei, toi on hienompi. Foliake, meni vaan 2 tonnia tohon. Sitten tää toinen väri, laitetaan sekin mataks. Katsotaan mitä täältä löytyy. Mä ajattelin tämmöset inttipyörää tehdä tästä. Midnight Purple. Tää on tähän musta, että olisiko aika siisti. Lime Green, Forest Green. Katsotaan. Tossa olisi ihan sama toi foliake. Laitetaan tommonen Desert Tani tohon. Tulee vähän tämmönen inttipyörä tästä nyt. Sitten voitais mennä katsoa vähän transmissioneja, että paljon mulla on rahaa. Mulla on 13 tonnia. Toi ei kauheasti nostettu accelerationia, niin ei me oteta. Turpohan heittää ihan sikana tota. Me otetaan turpo tähän saman tien. Tähän saa näkö... Ui hytto, tähän saa näköjään eteen ja taakke vähän valita sitten. Mitä? Noniin. Erilaiset nakkii sitten. Vai toi vanne, mikä tää vaihtuu? Vannehan se on. No en mä tiedä, tarvitseeks mä näitä vanteita tähän kauheasti. Tää vielä valitaan etu- ja takapyörä erikseen. Taas mitä täällä on vaikka. Voitais ottaa... Tähän näillä on eroa, katsotaan lukeeks nois mitään. Mä en se oikein lue mitään, mä en tiedä mitä noilla on eroa sitten. Ei täältä oikein muut palikkaa saanut. Me laitettiin vähän väriä ja turboa, Xenon valot tähän meidän pyörään. Saatiin vähän röteempi luukki tähän pärrään. Ja nyt olisi sitten se keulimisen vuoro kohta. Tää lähtee pikkasen paremmin nyt, kun laitetaan turboa tähän vehkeeseen. Ja voitais katsoa, mikä seuraava tehtävä. Me oltais tota M-ää lähellä. Mehän voitais mennä periaatteessa tonne. Mä en tiedä, onko tää nyt sitten jotenkin erilainen, kun me ei tehdä sitä Michaelilla, vaan me tehdään täällä Franklinillä. Ja tosiaan, tää Franklin on meillä tässä ihan sen takia, koska olette päättänyt tämän mulle seuraavaan jaksoon. Ja eihän tää vittu keulit tää pyörä. Mennään, katsotaan tästä. Lähtisikö tosta keulaa? Ei oikein vittu, en mä pysty pitää sitä. Katsotaan uudestaan vielä. Kokeillaan uudestaan tähän mäki lähtö keulia. Uudestaan. Ei tää nokka pysy. Tässä on varmaan jotain jippoa nyt, mitä tässä pitäisi tehdä. Mä en osaa keulia. Tää pudottaa heti tää keula. Mä joudun paneutumaan tohon keulimisen saloihin näköjään. Mä en osannutkaan keulia. Mä ajattelin, että se on vaan niin helppoa, että nostetaan vaan keulaa, mutta ei se pysynytkään siellä. Aha. Me ei voida... Meidän pitää tulla Michaelina tähän. No, me mennään hakemaan toi L tuolta. Mä skippaan tää ajo-osuuden tästä näin. Vihdoin viimein löydettiin matkamme tänne L:ään. Oli hieman hankaluuksia löytää. En ihan oikeet paikkaa löytänyt heti. Nyt ollaan vähän beachillä kattelemassa. Olisiko tänne tulos joku tyyppi sitten? Aina toi sama pälli. Mikä on osoittautunut dilleksi jo muutamassa aikaisemmassa tehtävässä. Tuo nörtti lähde menee.
about Light Invader? Oh shit, y'all two did that? Look forward. We're two strangers having a friendly chat. And don't pretend that you liked James. Onks toi ihan hikinen toi nyökkäinen, tollanen... Ei vittu. Minä on märkä naama tonne, kieltävä naama tonne. Puskeeks hikeä jätkälle, vittu. Missä se meidän pyörä? Mitä? Hei! Jumala, mä luulen, että tää hävis jo. Tämmösen pyörähomman se kävi vähän laittaa väriä ja xenonia turpoa ja kaikkea. Mä luulen, että joku ei pöllinyt, että mä olisin hajonnut. Vaikka voi olla, että mä en tällä pärällä enää pääse ajelemaan tämän jälkeen, mutta ei se nyt montaa tonnia mennyt kuitenkaan tähän pyörään loppupeleissä. Niin pääsitte kuitenkin näkemään vähän, että miten mitä osaa tuohon pyörään voi sitten laittaa, jos te omistan vielä kyseistä peliä itse. Ei oo onneksi pitkä matka tonne seuraavaan kohteeseen, niin ei tarvii mitään skippailuja tähän ja editointeja sitten vääntää. Helpompi mun työstää sitten myös tätä videoa. Eikä ollut kuin 9003. kerta, kun mä ajan tosta ohi. Jään tällaiseen pikkukujalle. Me ollaan menossa johonkin, onks tää parkkihalli? Parkkihalliin. Aikahan myös oikeaan suuntaan. No, en vaan koskaan liikennesäännöt välittänyt tässä. No niin, mennään Inva-paikalle vielä tällä pärrällä. Kuka on muista limu tässä? Aikaan me lähtee pois täältä. Mä en sit ehkä ketä mun pitäis tappaa. Assassinate the target. Mutta kuka? En mä tiedä yhtään ketä mun pitäis tappaa. Tuolla on joku aikakin tuolla laidassa. Nyt on pakko katsoa täältä. Onkohan täällä jotain ohjeet? Katsotaas. Ahaa, se ei ole tullut tähän kai vielä. Jos taas takas tonne, mä feilasin tän kyllä varmaan aika huolella tehtävää. Jos mä pääsen tuonne takas, niin sit ollaan kusessa. Yes. Se ei ole tullut tonne, se ilmeisesti tulee tohon mustaan autoon, mikä tossa on. Eihän meillä ole mitään snipua eikä mitään. Millähän mä nyt se tammun se? Vai tuleeko se tosta noin ton limon? Ei toi ole limusiini. Kyllä varmaan näkyy tossa kartassa, jos se olisi toi tyyppi. Out, joo. Se on varmaan toi aika, mikä toi checkoutti, niin sit se tyyppi tulee tai jotain. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Kuus, viis, neljä, kolme, kaks, yks, nolla. No niin, sit vaan karkuu. Ei. Mun tuurilla täällä on just tällaista mutakellia, sit lähdetään menee. Paukotetaan rallia tonne, tänne. Selville vesillä ollaan kohta. Se oli helppo missioni. Saatiin 7 000 massia, ihan jees. Hieno homma. Ja koska haluatte vielä, että jatkan varmaan tällä. Meillä ei ole enää Franklinille mitään tehtäviä. Meillä on yksi sivutehtävä. Voitaisiin läpäällä käydä katsoa, että minkälainen se vaikka sitten vielä on tähän videon loppuun. Koska toi oli aika lyhyt tehtävä. Täällä taas. Piti mennä tekemään sivutehtävän, mutta jumalauta, me saatiinkin uusi tehtävä tälle Franklinille tuolta Lesteriltä ilmeisesti. Ehkä voitais vaihtaa tuo ase pois, niin ei epäilytä sitten liikaa, jos täällä tapahtuu jotain muutakin juttua. Se tehtävä ei olekaan täällä sisällä. Onneksi en mennyt aseen karjahuun. Taitaa olla tää puhelinkoppi tässä, joo.
you know Redwood Cigarettes? Sure, the cigarette that built America. They've rigged a jury to throw a class action lawsuit. Siellä näkyy vielä meidän hienot pyörä. Mä pitän sitä vielä. Emphysema sufferers. There are four corrupt jurors on Redwood's books. I'll send you the details. Oh, and we only have a few hours to make them disappear. The court case is tomorrow morning. Tästä on verran aamussa. Niin kuin mä lensin sitten pyörästä. And that's quite a house you're living in. Get this done quickly, and I'll try to throw this sweater as well. Ei puhuta siitä. Mä yritin vähän sitä keulimista tuossa äsken. Mä sitten vaan kaatumaan sitten pyörästä. People with this Franklin, including anyone who might have a sizable. Mistä sinä huorat tähän tuli? Chinese people are yellow. Tu huora saatana. Jätä kahvi siihen vaan. Tää huomasin muuten yksi kerta, kun tota... Miksi tos on? Tää on tuonne bensakanisteri, voi mä ottaa se, otetaan se. Mä veikkaan, että siitä saattaa olla hyötyy tässä tehtävässä. Tässä on joku aika, ei juma. Tää lähtee tappaa joku tyyppi. Mä toivon, että tää on helppo täällä pärrää nyt vetää, ettei tuu ongelmia. Mulla on 8 minuuttia aikaa ilmeisesti mennä tonne ja listiin ja teelata toi äijä sitten. Mä veikkaan, että taitaa tulla enemmän kuin yksi listimistehtävä sitten tässä missionissa. Tätä on nyt kyllä 8 minuuttia millään ajat, me ollaan kohta perillä. Tietysti pitää silloin aikaa sitten tappaa se. Voi hitto. No toi podari tos noin, ihan sale. Voi vaan tappaa sen täällä. Tällä. Ei. Laitais toi ase äkkiä tosta pumppuhauli. Hei, hyppää sit yli. Ei tää nyt ihan menny niinku mä odotin, toi spede juoksee kovempaa karkuun kuin minä, en mä saa sitä ikinä kiinni enää. Nyt tehän... Tuu runkkurätti, tuu takas! Kunnon penisraideri juoksee tuo rannalla beachin soittamaan poliiseen. No niin hyvä, sä käännyt väärään suuntaan, neiti. Oi. Lätty lätis. Seuraava. Jaa, tässä on aika näille kaikille, vittu. Ei, nyt kustii tää huolella tää homma. Missähän me sen meidän pärrään. Mä toivon, että meillä on aikaa vielä tonne seuraavaan. Toivottavasti se nyt on 23 ja sitten tyyppiä, ketä pitää läiskiin menee, koska sitten me ollaan kusessa. Mihin se meidän pyörä jää? Tuolla on toi muskelimiehen podauspaikka. Tuolla on meidän pyörä. Äkkiä sinne. Yhtäkkiä tuli poliisit perä. Mistä ne tietää, että minä olen sen tehnyt? Toi huora soitti poliisin. Toi tos. Voi jumala, oot sua. Väistäkää. Täältä tulee hirmuinen kippari. Voi saatana. Tonne onkin sitten vähän pitempi matka tonne seuraavaan. Ui ui! Mä menisin lähteä kävelee sinne, kun mä ajattelin, että se on tuolla rannalla se tyyppi. Onneksi en lähtenyt kävelee. Siinä on hieno auto. Toinen hieno auto. Tässä pelissä on aika paljon hienoja autoja. Tän on kyllä kauheasti kerännyt tutustua noihin. Ajanut vaan aina ohi. En ole kerännyt ite nappaamaan koskaan tommoista hienoa autoa. Aina ite joutuu ajaa sillä Michaelin surkealla Audilla. Tai sitten, no nyt Franklinilla on sen tää tuunattu se meidän auto, niin se vähän tekee mielekkäämmäksi tätä hommaa sitten, kun se kulkeekin nyt vähän enemmän, kun laitettu siihen vähän palikkaa sun muuta. No, toi on tuo laivalla. Onneksi tuossa on vesiskootteri tuossa, no otetaan se siitä. Tuossa on joku kalastajakin. Jos ajaa sen päälle vaan, kun se on tonne kunnon keppikeisari. Hienosti päästiin laiva sisään. Voiko tuolla akaa stringit perkeelle? Ei oo. Niin se äijä lähti. Vittu, se lähti uimaan, ei. Jumalaut, mikä pällii.
Ois tonkin tajunnut. Mä luulen, että menin tonne kabiiniin piiloon. Chiku jäi siihen vaan chillailee. Meillä loppuu aika kyllä tässä varmaan. Täällä on joku mora kädessä tämmönen tyypin. Mä ehkä kuitenkin Ei vittu, mä yritän jättää se meidän pyörä kyllä nyt ihan varmasti. Miten toi äijä kerkes tonne tielle ja se on kovakuntoinen kaveri. Tulee olemaan ongelmia tässä kyllä nyt aika paljon varmasti. Toivon, että tämän jälkeen ihan maksimissaan yksi tyyppi, ketä pitää käydä listimässä, koska meillä loppuu sitä aika kesken. Sata varmasti. Tuolla olisi mönkiä tuolla. Me otetaan mönkiä lähtää. Ai sillä ajaa joku. No ei se haittaa. Hei! Roskakuski, pysähdy! Mitä? Jäbä ajaa mun päälle. Haluutko puukosta perkele? Tää helvettiin siitä. Mun vehje nytte. Tarvii sitä enemmän kuin sinä. Eihän tää kuljettaa rannalla mihinkään. Mennäs asfaltille. Noniin. Meillä olisi nyt suunnitelmana ajaa tää roska-auto sen päälle, ei tää vittu mikään mönkiä tai roska-auto. Mä ajetaan sen päälle sille, että se lentää kun leppä keihäs tonne jonnekin Jordaniin. Ei vittu, se jätkä juoksee kovempaa kuin tää mönkiä kulkee. Kovakuntoinen kaveri, se on uinut tuolta eka. Sit se juossut täältä rannalta tonne jo. Mä törmäilen koko ajan, kun on meisseli keisari. Nyt me saadaan se kiinni ihan sata varmasti. Hän kuolet sä. Noniin. Viimeinen tyyppi toivottavasti olisi toi. Onko tonne pitkä matka? Mä en tiedä, kannattaa mun tää roska-autolla ajaa. Noniin. Siit saatiin. Hei! Huora, pysähdy! Juu. Kiitos. Noniin. Tollanen hakka mukaan ajaa tämmösellä autolla. Ei voi pitää kutinsa. Toi on pakko olla viimeinen tyyppi tai mulla on ihan sneakis paskas dipattuna syvälle sinne, koska meillä ei jää ollenkaan aikaa sitten viimeiselle tyypille, jos ton jälkeen vielä tulee vaikka yksi tai kaksi. Täytyy vaan rukoilla GTA-jumalia, että päästäis tää tehtävä läpi. Kyllä varmaan pysytään jatkaa, toivottavasti me ei tarvi koko paskaa aloittaa alusta. No ei sitäkään tiedä. Joudutaanko aloittaa koko paska alusta, jos kustaan tää nytte. Voi olla, että joutuu tehdä koko missioni uudestaan. Mutta tonne on enää 500 mailia. Ei paha. On se jonkun verran matkaa, mutta tuo se näkyy jo kartassa. Onneksi on sellainen auto, mikä kulkee. Taas mä ajattelin ohi, mutta täältä päästään hyvin sniikkaasta selkäässä, vaikka pulikoistolessa. Se on ihan sala jossain autossa, mulla on minuutti aikaa teilaa se. Ei. Ja tehdään nyt näin, että mennään autolla tonne. Mä en ota mitään riskejä. Sala tuo kujalla. Onko se jossain rakennuksessa nyt sisällä? Ei mitään hajuu. Tää kusee nytte. Ei oo tuolla. Hyppää rakennuksen yli. No tää hommahan kusi tähän nyt. Hei, auttakaas nyt. Me pääsit tonne parkkihalliin. Kyllä tässä nyt on pakko olla joku jippo. Voi olla, että mä olis pitänyt kiertää jostain. Mä toivon ja rukoilen nyt, että nää venaa jotain tyyppiä, mikä mun pitää listii. Tässä on tämmönen fanilaama, 4-5 tyyppiä. Katsotaan mitä tapahtuu, kun aika loppuu. Kustaanko me tehtävä vai päästäänkö me läpi tää? Nolla. Mission failed. Kokeillaan uudestaan sitten. Jos nyt vaikka kolmas kerta sitten toden sanois. Look for the dirty windows. Onkohan se jossain ikkunassa jätkä? Ollaan nyt pari kertaa käyty tossa pälyille, että missä se tyyppi olisi, ketä meidän pitää teilata. Eka kerta nyt oli silleen, että aika loppui melkein kesken, kun aika oli niin vaan vähän. Ja tossa toisessa mä kiipeilin tuolla katoilla ja joka puolella ja ihmettelin, että mistä sinne pääsee. Jos se onkin jossain ikkunassa tyyppi ja se pitääkin vaan ampua siitä ikkunasta.
Tuossa oltiin look for dirty windows. Jos se onkin se meidän ohje, ja se on jossain ikkunassa se tyyppi, niin ei sen vaikeampaa sitten. Sitten saatais tää tehtävä kans puikotettu läpi. Voin laittaa jotain pätkiä tos, kun mä feilailen tuo sun muuta, vetelen parkouria, kiipeilen seiniin sun muita. Laitan pieniä klippejä tuohon väliin sitten, niin näette kun mä feilaan. No nyt ollaan kohtuolla paikan päällä. No en mä ehkä laita niitä klippejä kun mä feilaan, muuten tästä saattaa tulla todella pitkä. Katsotaan nyt, kuinka pitkä tästä tulee, jos mä en laita niitä. Noin. Siellä se jätkä meni. Vieläkin on yksi tyyppi. Miksi me voidaan mennä tänne suuntaan? Seurataan tätä ohjetta sitten, mihin tässä käskee mennä. Meillä on 2 minuuttia 45 sekuntia aikaa ja vieläkin on uusi kohde. No, eiköhän toi aika riitä kuitenkin sitten. Toi kyllä näyttää ihmeeseen suuntaan, missä meidän pitäisi ajella täällä. No, luotetaan nyt tähän ohjeeseen kuitenkin sitten, että tänne pitää mennä. Vaikuttaa kyllä aika hölmöltä reitiltä. Esimerkiksi tästä kun kääntys nyt vasemman, aiku joo, toi onkin aika sukkeloa tuolla kyllä. Onko tää nyt nopea reitti kuitenkin sinne? Varmaan voi olla. Riippuu vähän mistä toi on. Se on koko ajan tuon vasemmassa ylälaidassa, kun katsoo tuota minimappia. Nyt tehtiin kyllä elämämme virhe, kun vaihdettiin. Otettiin vaan randomisti, pöllittiin jonkun auto siitä ja katsottu sitä, millä me ajettiin siihen paikan päälle. Tää ei kulje mihinkään, tää ripuli. No, täytyy toivoa, että toi aika ei lopu kesken tämmöisellä surkealla autolla. Se olisi ollut paljon parempi se toinen, se kulki paljon enemmän. Täälläkin olisi paljon vaihtoehtoisia autoja, mutta mä viitin nyt alkaa vaihtaa. No ei tonne ole pitkä matka enää. Tää on hyvä, kun tää Michael on tää hidastusmoodi tässä ajelussa. Tää on tää special ability. No, mitäs vielä minuutti aikaa teilaa toi prätkäjätkä tosta kumoa ja me just feilattiin. Kun tultiin tuohon paikan päälle. Eihän tää auto kulje mihinkään taas. Meidän pitää kerää taas sitä vauhtia 6 vuotta ennen kuin me saadaan ton jätkä kiinni. Siinä oli. Päästiin me läpi. Se ei kuollu! Noniin. Saatiin teilattua toi kaiffari. Soitetaan puhelu ja käydään hakemaan sen tyypin pyörä. Se ehkä suuttuu sitten vähän enemmän tuolla upstairs meille. Päästiin nyt läpi tää. Ei tullut kuin bronssia. 5 tonnia tuli massia. Ihan hyvät massit saatiin. Päästään jossain vaiheessa sitten taas ostaa jotain kivaa. Mutta tää oli tämänkertainen video. Tuli vähän sähelletty ton viimeisen, tai toisiksi viimeisen tyypin kanssa, ketä piti tappaa. Mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Painaisitte sitä liikkeä ja kommentoisitte jotain. Ja seuraavaksi varmaan nähdään Trevoria tai Michaelia. Tuo Michaelilla olisi muutamat tehtävät, Trevorilla on yksi. Niin jompikumpi niistä tulee seuraavaksi sitten. Se on tällainen video tällä kertaa. Moro!